Remo täällä jo 4. kertaa tekemässä draft-videota tästä Varausmestarit-pelimuodosta. Hoi! 3 niitä on tehty aikaisemmin ja nyt katsotaan, että mitäs tällä kertaa on luvassa. Kuinka monta peliä tällä kertaa ja milläs tiimillä. Lähdetään sitä kasaamaan tästä näin, kun pelataan jälleen sitä pelaajaa vastaan. Ja tämmöset vaihtoehdot tuli. Ja tuo tulokkaat on... No en tiedä. Otetaanko eurooppalainen sitten kerta? Ja mä muistan, että mä tein tän maailmankiertua aikaisemmin, mutta tämähän on vähän kai erilainen suhteessa siihen edelliseen. Et sama perustiimisin kai on, mutta kun siinä sitten tulee ehkä vähän eri tyyppisiä pelaajia, sitten kuitenkin ehkä vähän parempi tässä toisessa. Mutta tein sen jo sen valkopohjaisen version, tästä en mä sitä lähde enää tekemään. Ja tästä näin. Zeta oli siinä kuvissa, katsotaan tuleeko Zeta draftissa. Mä en oo itse asiassa tätä draftia tainnut tehdä kuin ehkä kerran aikaisemmin. No toi on silleen, sieltä tulee jotain 75 kokonaisuus jätkää perustiimiin ja heti lähdetään tästä liikkeelle. No oiskohan Malkkin. Kyllä tää nyt oli yllättävän helppo alku. Saas nähdä mihin sitä jaksaa sitten panostaa enemmänkin. Tääkin olisi tälleen raitin laituri vai vasen pakki. Otetaan Zdenočar tästä näin iso jätkä pakistoon. Slovakialainen. Oliko tossa niinku slovakialaisia ja tsekkiläisiä? Siinä oli myös ruotsalaisia. Tää tulee niinku eri maalaisia ja eurooppalaisia kuitenkin sekaisin joka paikassa. Että se menee enemmän kokonaisuuden mukaan nyt tässä kohtaa. Nykvist, Hansa, Jager, Koivu, Nykvist tosta noin. Sekin yllättävän helppo. Kokonaisuus oli täällä perustiimillä ihan ok, mutta se nousee yllättävän vähän. Vaikka täällä pitäisi olla mahdollisena kyllä draftata vaikka mitä muitakin jätkiä siellä. Forsberg vai Kutcher? Tää on kyllä... Mä nyt en muista yhtään, että kumpi on parempi. Mulla on jo yksi leftin laituri tuon Nykvististä, että mä otan kyllä Forsbergin rightin laituriksi. Okei, okay, jatkuen. Granlund, Vatanen, Lindholm, Zibanejad. En mä kyllä Granlundia voi ottaa. Zibanejad, kun laitaan. Ketä mulla jäi salottajiksi? Mä otan Vatasen tästä. No, nyt mulla on ainakin ykkösviisikko. Ainakin hallussa, että tästä voi lähteä sitten jatkaa eteenpäin. En tästäkään kyllä tiedä. Raitin laituri, Hörnqvistikin. Eiku hetkinen, otetaan parempi aloittajia, Plekanec. En mä sitten tiedä paljon se aloitukset on. Mut ei nyt sitten siltä eräistä enää miettimään. Aha, Hagelin helppo. Tämäpä oli helppo. Jatkuen. No niin, sieltä tuli se Zetterberg, mutta kyllä mä nyt ennemmin otan Hedmanin tässä. Eiks niin? Joo. Kun noita nimiä vaan katso tossa. Ja ylipäätään niinku selkeästi joukosta erottuva. Ketä mulla on taas sentterin aloittajana? Mutta noin vikat kierrokset pitäisi olla lähtökohtaisesti ihan hyviä. Mä en tiedä näitä jätkiä aloituksia. Tää on vaikee, mutta jotain 85 siis oikeesti. Silverberry. Vähän parempaa jätkää nyt. Ei kyllä, tää on kyllä mun mielestä yllättävän heikko draft nyt tässä vaiheessa. Kokonaisuus on tällä tiimillä vasta 87 tässä vaiheessa. Söderberg voisi ottaa aloitusten takia. Joo, tehdään näin. Sitten tulee se maalivahti. Tää oli helppo, Sorinne taas. Ja viimeisenä nyt se niinku yksi tähti jätkä vaan sieltä. Oho. Leftin pakit voisi ottaa, mutta kylläpä rightin pakit jäi taas vaihteeksi heikoksi. Kyllä nyt tässä jengissä tarvii jonkun tekee maaleja, niin Ovechkin siitä. Ja näin. Tuliko tästä sitten joku 89 vai 90? Kyllä tämä teema on ihan ok, mutta en mä kyllä... Kyllä se on vaan se All-Star-alumni ja tämmöiset, niin... Vaan pikkasen ylivoimaisia. Siis mietinkö, pistänkö mä oikeasti jonkun Malkkini sentteriksi ensinnäkin. Ja sitten, niin juu, oiskohan se siinä tältä erää. Ortio vapaissa pelaajissa tässä, ai. Ja Plekanec ja Söderbergin vaihe on siitä vielä, mutta muutenhan se on tässä. Ja kello on 14.53 iltapäivällä, mikä meinaa sitä, että hyvin todennäköisesti vastustajat olisivat tavallista helpompia, mutta tiedä sitä. Lappusia mä metsästään hynti 88 vastaan. Mulla on 39 lappusta tällä hetkellä. Siltä löytyy... No niin, toi on kyllä Oliver Ekman Larsson. Juu, McDavid, Kutcherov, minkäs tää on tehty? Tää on tehnyt joku tulokastraftin tai jotain. No jes. Täältä tulee World Cup Hedman. No niin, hyvin lähtee. Heti harhasyöttö siitä kärkee. Ja 1-0 siitä. Meni vähän maihin tuo maalivahti, kuten huomasitte. Tila aukeni sinne ylös vaikka millä mitalla. Vetäisin sieltä viivalta. Kyllä se menee. Jaksat vaan vetää. Yllättävän tylsä erä. Tää oli niinku 1-0 joo, mut silti niinku paikat, jos miettii, niin
katsoo tuota hyökkäiselle aikaa, niin 3-1. Niin, tää oli kyllä tylsä erää, kun tää jätkä piti kiekkoa, mutta se ei nähtävästi osannut tehdä sillä mitään. Noniin. Jahas. Tuppaa lämäri kaukaa, eikä ollut edes maissa. Nopeampi ratkaisu nyt vaan. Sä vaan nyt kyllä pallottelet siinä. Ja saman tien sulla ehtii tulee botit päälle. No, osu se siihen syöttöön väliin kuitenkin, mut meni perille. Hyvee, mä tosta lähtis enempää analysoimaan. Joo, että tämmöstä. Mulla ei kyllä paljon kiekkoa tossa erässä ollut, että tää on nyt kyllä semmonen vastustaja, joka tykkää pyörittää sen verran, että en näe tässä kyllä mitenkään hyviä mahdollisuuksia. Ei, kyllä se tosta näkyy se koko kuva, että en tiedä mikä on ollut kiinni. Jätkä on tosi aggressiivinen, se tulee heti päälle tosi kovaa, että pitäisi nopeuttaa syöttöjä, mutta sitä nyt ei vaan niin vaan aleta nopeuttaa. Oho. Oho, heti tässä ihan alussa oikein. Mä olisin kuvitella, että tämmönen skillijätkä, joka pystyy pääsemään joka väleihin, niin tulisi myöskin maaliin tossa kohtaa, koska toi olisi muuten ihan itsestäänselvä maali. Oi että kun ovella. Ei mennykään kiekkoon, koska se ajattelee, että mä tuun sieltä huitomalla päälle ja sitä kautta ottaisin jotain jäähyä tai jotain. Oi mikä kalastus. Oli kyllä Oskari-arvoinen suoritus. Sitten pyöritetään hetkinen ylivoimaa tässä. Aika huono purku ja täällä pelas mun laituri kyllä pesistä tossa kohtaa. Kyllä noin helposti. Lähti Hageliin kyllä. Kurotti oikein. Se oli niin nopea, niin se pääsi siihen kiekkoon kurottaa niin helposti. Joo, teoria. Juu, nyt se saa highlightia, ettei ole tehty paikoista heti kun mä menin johtoon. Niin olikin. 5-0-6 jäljellä ja mulla on nyt semmonen oman pääaloitus, että otetaan taas aika lisää tästä nyt sitten. Kyllä näyttää semmoselta. Näin. Ei oo totta. Potti jäähy 4-17 jäljellä. Ei ihan. Ovechkin saa. Ovechkin veti pois alueelta ja jätkä ottaa paitsi on ei, ja myös jäähyn siitä 0,5 minuuttia ennen loppua, siis Braden Shen vastaan Plekanec, pitäis kyllä Plekanec voittaa, tosta noin, ja, häh, okei, 25 sekuntia, sä et voi tehdä tätä mulle, sulla on alivoima, McDavidilta tulla päälle sieltä, ei onnistu, sit tulee maali 8,5 sekuntia loppuun. Ja näin, jotenkin mä onnistuin hoitaa sen ekan kierroksesta, vaikka tää vastus oli siis ykköslivarijätkä, siis aivan varmasti. Juu, B-miinusta siellä, mutta vastus oli sen verran kova, että ymmärrettävähän tuo on. Hyökkäys oli aika 11-5, mutta ei mihinkään loppujen lopuksi. Peli numero 2 tästä vaan näin. Eurooppa-tiimi hoiteli sen ekan kierroksen kuitenkin. Joo, ei mulla kyllä voi olla niin huono tuuri tällä tokalla kierroksella, että sieltä tulee taas joku ykköstivari jatka vastaan. Jumis ja meis. Okay. Toi on kyllä joku noista heroista. Mä oon käyttänytkin tota aikaisemmin, mä nyt en vaan saa päähän, niin kuka se oli. All Star Alumni. Niin, se oli Brind'Amour, aivan näin. No niin, katsotaan jätkän skillit. Hyvältä näyttää pyöriminen ainakin. Juu, viivalan timeri, nonni. No kylläpä pääs helposti sieltä. Ei tehnyt. Mitä ihmettä. No sit se teki. Joo, multa on kyllä ihan laiskaa pelaamista tällä hetkellä. Jätkä on tullut tänne hakemaan lappusia ja mä oon tullut tänne vaan pyörimään. Rebound taktiikka seuraavasta vaihdosta. Oli kyllä hirveen reboundi, mikä on ikinä nähnyt. Kyllä pomppas. Ei, kyllä tää on ihan samanlainen jätkä kuin se edellinenkin. Ehkä vielä jopa vähän parempi. Tuntuu ainakin siltä. No niin, siitä niin. Joo, tuli hämäämällä maaliin sieltä. Loistava taktiikka. No hei, ei voi olla tommosta puolustusta, että te jätkät vaan heittelette itteenne sinne tänne. Kyllä hävettäis olla yksi noista jätkistä tuolla. Niin siis yksi niistä boteista. Minähän en mitään virheitä tehnyt tossa itse, mutta botit tekivät. Joo, taas se 3-1 siellä. Tää on kyllä eka kerta varmaan ikinä, kun on kaksi näin kovaa jätkää tullut niinku putkeen draftissa vastaan. Mitä? Botti jää taas. Tää on älytöntä. Miten nuo jätkät menee tohon aina? Menee tohon helppoon vipuun joka kerta nähtävästä. Älytöntä.
Juu, tää olisi niistä taatas niitä kohtia, että jos sen nauhoittas, niin lähtisi. Ei kyllä nyt oikein mistään taas vaihteeksi mennyt. Ja pitäis kaksi maalia takoa kolmanteen erään, kun ne on ne kaksi muutakin maalia, mitä mä muistan tässä, niin kyllä tullut taas semmosella ovelaakin ovelammalla tavalla, että on kyllä pelin antamia asetuksia tietyssä kohtaa käytetty silleen hyödyksi, että en tiennytkään. Siitä nyt kerrankin. Ja näin kavennus. Olipa taktiikka. Nyt voi musta sanoa samaa, mitä mä sanoin äsken vastustajasta. Ja vetää ohi tommosesta. Jai. No, Gardereux. 9-3 nopeus. Victor Leur, 8-2. Siitä lähetään. Joo, ja herra ottaa siitä rankkarin. Okei. Kyllä se pomppi lopulta sisään kuitenkin. Okei, etkä ei käytännössä niinku mitään periaatteessa tehnytkään. No, maaleja nyt ainakin saatu tässä, mutta kyllä tää yhä näyttää aika epätoivoiselta toiminnalta. Hei, kyllä mä nyt ainakin se yhden lappusi jo tienasin tässä videolla. Aha. Ja ei osu Nykvist ratkaisevalla hetkellä kiekkoon. Yes. Hullut kalastukset, 4-minuuttinen loppu ja semmoiselta näyttää, että nyt otetaan aika lisää tässä toista peliä putkeen. Tätäkään tarvinnut pitkään aikaan tehdä. Huh. Tällä hetkellä pelaan sitä huttia vasta siellä jossain 5 vai 6 divisiona. Ja kyllä tämmöisiä vastuksia taas kokenut hetken, niin joo. Ei menny, ai voi. Ja siihen meni se ylivoima sitten. No niin, yes. Ja sieltä tuli ratkaisu. Sinitellään tässä nyt huvikseen nämä vikat minuutit tästä, kun kertaa on oikein nauhoitus päällä. Ja sitten voidaan miettiä, että oliko tämä noin 20 minuuttia hukkaan heitettyä aikaa elämästäni. Tämä filosofinen ajattelu jauhaa mieltäni tällä hetkellä. Mutta sitten miettii, että niin, YouTuben viihdearvo on siinäkin. Näin tällä kertaa. 9 maalia, mutta ei draftilappusta. Aha, päästetpä mut läpi aika helposti ja se on tasoitus 29 sekuntinen loppu. Mitä? Mikä? 5 maalia 11 vedon. Eikö se aina se on vastustaja? Aivan, se olikin vastustaja. Aha, nyt se on silleen, että vieläkö joutuu tässä yhden maalin tekemään? No teepä. Siitä niin. Kyllä se vielä joskus menee. Kyllä se vielä joskus. Ja tästäkö jatkoa? Tää on ihan kauhea. Tähän tässä mitään järkeä. Katsojatkin näkee varmasti jo videon pituudesta, että miten tää peli tuli päättymään. Juu, Ovechkin vastaa Brindamore. Yes. Näin. Ja voittaa. On se pettymys, jos 3-3 vastaan, niin jos pidät kieko, et saisi laukaisu kohti maalia. Se kertoo jostain huonosta kiekohallintataidosta tai jotain vastaavaa. Tästä tää aikaa kuluu, niin kohta ne piinaavat rankkarit, niin niissä nyt ei oo mitään tolkkua sitten. Se on maali, noin. Sieltä se tuli se ratkaisu näin. Niin, ettei ollut pelkkää 20 minuuttia. Tän vuoksi oli sitten 25 minuuttia peräti. Ei kyllä mitenkään maittavia muistoja näistä Eurooppa-drafteista kyllä jäänyt. En kyllä oo tekemässä uudestaan. Kyllä ne muut on, tuntuu jotenkin vaan jotenkin paljon järkevämmältä. Sitä tulee vaan jotain Galjevi, joka siis ei sillä pääse mihinkään. Samoin joku Lööv. Siis oikeesti, vaikka siellä All-Star-alumnissakin tulee jotain Brian Campbellia tai jotain, niin se nyt sentään on edes niinku vähäksi nopee. Joten tää video oli kyllä taas vaihteeksi tässä. Että näin, että näin, että näin, että näin, että näin, että näin, että näin.